Jees, tervehdys vaan arvoisat rouvat ja herrat ja sitä välintä ja tervetuloa meikä tässä uuden pärjää padiin. Kokeilasta arsenaali souloa, tää vaikutti ihan mielenkiintoiselta. Eli se kuka saa eka käyttöä kaikki aseet läpi, niin voittaa. Ja saat aina seuraava aseen, kun tapat jonkun. Miten? Pamparamparadampam. Mikä on kyllä tänne mun kanssa ei tullut kukaan. Mä tapa tuossa, kultassa aiemmin. Armora tässä ei varmaan saa tiedä yhtään. Oli hepopati maantilä voitittain. Tää onkin vähän monimutkaisempi täällä, tää on ihan vierä. Oho, mitä se oli noilla? Hei! Oles nyt apina! Siellä tähän yks HP. Mikäs robotti siinä on? Jaa, tämmönen ase. Vetää mua povillaista. Tää on hullu ase. Ui, tirmalle. Varmaan yks mun lempiasesta ikinä. Mikä? Aha, tuplapatukka. Se oli vielä huonompi kuin mä muistin. 16 ja 40 päähän, molemmat. Headshotteja. Oi, pehva. Ei! Pääsy siihenkään. No, mä venän, että joku liitää mun päälle. Jes, päästiin siitä paskasta eroon. Tai siis mahtavaa kuperase. Jaha. Yök! En mä tätä osaa käyttää. Miten tätä käytetään? Jaha! Niitä ampuu heti kun... Okei. Okay. Oi reikä. Ei. Mä sitä povia käyttää yhteen. No! No! Hei, come on! Ei saakeli. Noni, mitä 40? What? Tää puu näin nopeesti, mä sitä nyt en. Tätä sitten näköis saa käyttää yhtään. Aarra.
jala jala hei. Oli hepokati maantilä poikittain. Jala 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 hei. Mikäs? LMG, mikä tää on? Kakasinpä huonosti, että no, ei oo mitään. Jala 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 hei. Oli hepokati maantilä poikittain. Jala jala hei. Jala jala hei. Älä viitti, älä viitti. No, saatiinpä sen sattua kummiskin. Hei, tuolla. Ei, ei autosniperia. Ette mua tuonette yhtä mä vihaan tätä asetta. Kampela on paikalla. Ei. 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 Ei näin. Jes. Miten se kuoli yhteen shottiin? Aina sitten alueesta elämä. Ei. No. Leave me alone. Tule nyt herran robotti, älä ammu. Ei! Mikä tää on? Mikä patukka tää on? Mikä tän nimi oli? Joku six shooteri. Mitä? Mitä? Ei. Kohta. Ei nyt. Noniin Kampela. Ihan rohkeasti siitä vaan piikkaat. Jaha. Mit? Okei. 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 Skopedi. Reuno. Hitmarkit. Tämä on huono. Come on, ei se ole täysiä HP:tä. Hitmarkit. Oho, kultane aimi. Herrat jumala, kun mä oon huono. Hitmarket. Okei. Okay. Kerro vieläkin täydet HP. Nyt lähtee jolo. No et ole tosi. Voitiks mä tää? Voitis mä tän vai en? Voiti. Elimination 30. You game as first out of 20 players. Okei, okay, mä voitin. Se kaveri ilmeisesti sitä lenti flintkongi siinä alle ja kuoli. Let's go! Eka kerta kokeen niitä pelimuotoa, heti sieltä voitto. Ihan hauska pelimuoto, mutta... Hei kai siinä. Tulipas tehtyä lyhyt video. Toivottavasti tykkäsitte videosta, heittäkää Item Shopiin koodiksi pallo 2. Ja laittakaa tykkäys videolle, jos tykkäsitte. Ensi videoon. Heipä hei.